on vähän tuota käsipelissä tuolta nakkelemassa puita ja pannaan tuota. Ui vittu. Tää puita kun yksi puunekki on. Kääntä. Onpa kovaa perkeleen hankita. Mihin minä saan tämän? Tomerotellingin kiinni. Palaan lastailemaan, ei tuu kummempia raateja. Thank you.
painaa 100% niin nosturivaakalla nyt. Karva alle 53 tonnia laitan vaaka. Saa nähdä mitään. Ei siihen paljon jäänyt. Tartti nyt. Se voinut pian mennäkin tuohon. Ei se saa, että siellä on samaan firman puita, vaan eri autot ajaa vähän matkaa tuonne eteen. Sitähän tasapi ohi kulkessa ottaa. Joka haluu. Muistaa vaan tosiaan niitä numeropuita jättää. Ei taha ihan kaikki sitä muistaa. Se vaan lastataan. Nämäpä jousut lastataan. Liukkaaksi menneen nämä jäljet tässä. Ja ne vaan on niin vaikuttavaa. Hiekatto. Tänne on laittanut niin paljon. Näkyy meni jo tyhjäksi. Aamu on pannut kuin puolille, kun tiesin minne on lähtenyt. Ei tarvitse liekkoja. Kun. Tähän just se on niin liikkeelle lähtee ja noihin. Ja sitten se tielle tulo siinä. Missä se tökkäsikin jo. Yhdellä videolla. En tiedä tuleeko missä järjestyksessä nämä videot. No nyt on pelkkä lastausvideo, että ei. Ei tyhjiä latinoita oo. Näillä on syksyllä jo teisen yhden silloin. Sillä. Siitähän tuli hyvää palautetta tällä on. Naavaa on. Se melko naavasia on tässä nämä. Männikö. Aivan on mustia. Mustia on nuoko männyn kyletty. Semmonen, minä mä kerran enemmän rekyliin. Lähden tehosta kohtaan.